Hei, olen Susanna Kankaanpää ja olen ilmastoasiantuntija. Tällä videolla kerron teille työstä, jossa kartoitimme sosiaalista haavoittuvuutta ilmastonmuutokselle pääkaupunkiseudulle. Kartoitus perustuu Manchesterin yliopistossa kehitettyyn menetelmään ja viitekehykseen, joka kuvataan tällä kalvolla. Kalvossa esitetään ilmastohaitta ja sen osatekijät sekä haavoittuvuuden ulottuvuudet. Ilmastohaitta syntyy, kun jollakin alueella esiintyy samanaikaisesti vaaratilanne, kuten tulva, ja alueella on tulvalle altistuvia kohteita tai ihmisiä. Lisäksi tulvalle altistuvilla ihmisillä pitää olla ominaisuuksia, joiden vuoksi he ovat haavoittuvia sille. Jos yksikin ilmastohaitan tekijöistä jää pois, jos esimerkiksi tulva-alueella ei ole ihmisiä tai vahingoittuvia rakennuksia, ei haittaa esiinny. Ihmisten haavoittuvuus taas määräytyy heidän sopeutumiskykynsä, herkkyytensä ja ympäristötekijöiden kautta. Tässä työssä lähtökohtana ovat ihmiset ja heidän ominaisuutensa ja haavoittuvuutensa ilmastoilmiöille ja näiden vaikutuksille. Tämä poikkeaa perinteisestä tavasta arvioida ja kuvata haavoittuvuutta ilmastonmuutokselle, joka usein lähtee liikkeelle ilmastoilmiöstä ja sen esiintymisestä. Tässä työssä taas selvitetään ensin, ketkä ovat haavoittuvia ilmasto- ja sääilmiöille ja missä he ovat, ja vasta viimeisessä vaiheessa lisätään tarkasteluun ilmastohaitan esiintyminen. Olemme toistaiseksi määrittäneet 23 sosiaalista haavoittuvuutta kuvaavaa indikaattoria pääkaupunkiseudulle. Indikaattoreita on yhdistetty haavoittuvuuden tekijöiksi, jotka kuvaavat esimerkiksi asukkaiden ikää, tulotasoa, asumismuotoa, sosiaalisia verkostoja, tiedon saatavuutta ja ympäristön laatua, kuten vaikka viheralueiden määrää ja laatua. Indikaattoreita yhdistettiin edelleen kuvaamaan haavoittuvuuden ulottuvuuksia, sopeutumiskykyä, herkkyyttä ja asuinympäristön aiheuttamaa lisääntynyttä altistumista tulvan aiheuttamalle vaaralle. Tähän työhön valitut haavoittuvuuden indikaattorit ovat kaikki spatiaalisia eli alueellisia ja ne voidaan siten esittää kartoilla. Kartoilla sopeutumiskyvyn viisiportaista asteikkoa kuvataan väreillä. Mitä tummempi väri, sitä heikompi sopeutumiskyky on. Sopeutumiskyky voi riippua muun muassa asukkaiden mahdollisuuksista saada riittävästi tietoa tulvista ja siitä, millaisia sosiaalisia verkostoja heillä on vai onko niitä ollenkaan, sekä käytettävissä olevista resursseista. Seuraavilla kartoilla on esitetty sosiaalisen haavoittuvuuden ulottuvuuksista sopeutumiskykyä kuvaavat tekijät. Ensimmäiseksi ihmisten ja ryhmien kyky varautua tulviin ennakolta. Sitten kyky selviytyä tilanteen aikana. Ja viimeksi kyky palautua ja korjata vahingot. Sosiaalisen haavoittuvuuden ulottuvuuksia ovat myös voimistunut altistuminen tulville sekä ihmisten ja ryhmien herkkyys niille. Altistumista kuvaavat esimerkiksi ympäristön tekijät, kuten viheralueiden määrä ja rakennusten laatu. Herkkyyttä taas kuvaavat yksilöiden fyysiset ominaisuudet, kuten ikä. Seuraavaksi yhdistimme haavoittuvuuden eri ulottuvuuksia esittävät kartat, jolloin tuloksena on tämä kartta, joka kuvaa sosiaalista haavoittuvuutta tulville pääkaupunkiseudulla. Työn viimeisessä vaiheessa voidaan sosiaalisen haavoittuvuuden kartta yhdistää rankkasadetulvien riskiä esittävään karttaan. Tuloksena on yhdistelmäkartta, jossa kuvataan rankkasadetulvahaitan esiintymistä pääkaupunkiseudulla. Joillakin alueilla rankkasadetulvien riski voi olla suuri esimerkiksi siksi, että alueella on paljon vettä läpäisemätöntä pintaa, kuten tiivisti rakennetuilla keskusta-alueilla. Alueella asuvilla ihmisillä voi kuitenkin olla riittävät resurssit varautua tulviin ja selviytyä niistä, jolloin he eivät ole erityisen haavoittuvia tulville ja ilmastohaitta ei ole siten suuri. Toisilla alueilla taas asukkaat ovat haavoittuvia tulville ja alueet ovat myös otollisia rankkasadetulville, jolloin ilmastohaitta voi olla suuri.
Lopuksi vielä linkki Iso-Britannian Climate Just-sivuille, jolla on paitsi koko maan laajuiset haavoittuvuus- ja ilmastokartat, myös tietoa käytetystä menetelmästä, joka on sama mitä mekin sovelsimme, ja paljon taustatietoja ympäristöoikeudenmukaisuudesta, ilmastonmuutokseen sopeutumisesta ja sosiaalisesta haavoittuvuudesta. Kiitoksia mielenkiinnosta.